ensimmäinen tavoite perhohauki on kiinni. Otetaan se pintaan. Jos saadaan. Minkälainen se on? Vie. Ja huomatkaa, ilman kelaa. Aha, tuolla yksi ei. Kuvaat se mun pelivehkeet. Mitä? Huomatkaa kelaa. Aivan mahtava. Päällinen urheilu. On. Tämähän vetää ihan kunnolla. Ei se ihan sintti oo kyllä. Olisiko melkein... Toihan on helikutin hyvään kokoon. Vesi pienentää, niin tiedä vaikka olisi yhtä iso. Melkein mitä. Ei mitään kas koukkoa tarvita. Älä päästä sitä sinne. Älä päästä kaislikkoon. Yy saatana! Mä veikkaan, että tää on jo isompi mitä se. On. Aika heikosti kiikkyllä. Nyt pitää pistää kamera pois. Meidät sä saa koukattua se. No, mä otan tän kaiken sähläyksen kameran. Älä saatana päästä sitä hyppäämään. Ei vaan, onko mä. Vittu, oli paljon kiinni. Varo nyt hyppää. Se on pakko koukata. Hyvä kun on toi niin hyvä kelaakin. Meitsi vaan kuvaile. Saat kyllä vetää väkisellä ettei se sinne. Mä veikkaan, että tää pääsee karkuun. Se ei oo kauhean hyvin nimittäin kiinni. Mä taas kuvailen ihan mitä saat. Mä veikkaan, että tää on kyllä mamma. Sinne menee. Lähtee. Joko lähtee? On tää joku kuu, että on kalkana. On. Hengitä. Siellä just lähtee. Sinne meni.